Uki on viikinki. Uki on kalastaja viikinki. Ukilla on mora! Ja reppu. Säkki. Kyllä, kyllä. Nyt mennään kalastamaan ahvenia, jotka päästämme tietysti takaisin. Kyllä. Kyllä. Kyllä se on se. Jos tulee siikka, niin sen kyllä savusta. Riippuu tietysti kohta. Iso siika savustan, pikkusiika hassu takaisin. Hei, urpiainen. Nokkivat silmät. Pörkö. Myös lentää. Se russaa vittu. Aino näin maahan. Sinne. Siinä on kärpänen. Nyt sinne oli ylivettynyt kärpänen. Siinä on kärpänen. Loput on kotiloita. Nää ei oo ihan vielä. Nää on jo kotiloita. Tuokin on melkein kuoriutunut. Tuokin on melkein kärpänen. Kärpänen. Tää on melkein kärpänen jo. Ei oo ihan päässyt siihen loppuvaiheessa. Tässä on kotiilo. Paska. Paskaa koukku. Kyllä. Pistettäisiin se kunnon lumipöytä. Kärpänen. Vois kyllä jättää makeutesta pari ellan. Vittu kärpänen. Elä jättää muuten auki nää sinä jääkaappi. Ovat jääkaappi. Kärpänen rölyy. Vittu kärpänen. Oli vittu sedällä oli tapahtunut silleen, että tuo niinku vaimo oli avannut jääkaapin. Miks vittu se jätit sen auki? Vittu talo tänään kärpäsiä. Joo. Semmoista epoa voisi ottaa. Semmoista kuorinta, sit sitä tulisi ottaa. Mikähän sitä tulisi? Saatana juta. Vittu sisilisko. Tuli mieleen tuosta, kun söin pari viikonloppuista hiiliä, että jos tulee kivessyöpä. Niin jos haluaa varmasti, että jos kivessyöpä ei tuu, niin kannattaa nukkea. Jep. Jep. Hyvä, se on siihenkin istu tietysti. Perselle tulee kuuma, mut sitten se jäätyy. Tulee vähän kylmä. Takahuoneen lämpöön poikoilemaan. Muuten se jää. Mitä helvettiä? Liikkaa kerralla. Me löydetäänkö lunta sinne? Paska. Jep. No. Oho! Ahven! Jes, meidän eka kala. Kuki tekee täällä kaktusta. Piikkejä. Katsokaa. Gagdushövana. Otetaan toista kulmasta. Taas kyllä se alkaa palloa. Joten kaada lisää. Kaktusviinaa. Miten pitää hanskat lämpimään? Perse allettaa käsiä. Ei niinku siis laita. Pidät koko ajan käsissä.
Vitun lämpimä. Autofocus takes forever. Se totteli minun uhkausta. Mä sanoin, että me kastelen se kun seuraava kerran nähdään, jos ei sytyy. Vittu kun rupee röyhymään. Mä lisää puuta. Sippo penssaa päälle. Niin. Miten mä hakun tein? Mä lisää puuta. Onkos täällä... Upuntu. Se on vaan niin täynnä kaikenlaisia härskeitä. Upuntu. No totta sitä tähän löytyy. Upuntu. Mä oon kerran kiivinnyt tänne katolle, mutta meillä meni vittu polvi. Lumpiot. Lumpio lentää aina kun polven koskee. Mitä helvettiä? 100. Jos! Jos. Just joku saatana lapsiperhe tulee. Jos 100 pilkku soisi kakaa. Sydän. What? Jos. Kyllä. Jos 100 saa pilkkoa. Kukaan vittu. Se on kirjattu. Jos 100 on Oi! No, homo. Tuopponen. Jos 100. Taasko sinä? Homo! Sytyy! Sytyy! No niin! Feels good if you flame. No niin. Tästä loppu. Noin, Lisää. kaikki loppu heitetäänkö? Lisää. Lisää. Ei suhista. Lisää. Eipä nää palaa kunnolla. Tämä pallaa. Tää on kartonkki. Eiku. Mie vittu. Pää lisää. Sinne vaan. Ei. Hei! Täällä on Lapin kulta. Onko? Se on pantito. Onko? Lapland's gold. Lapland. Pantitonta Lapia. Tää on niin hauska. Neppari. Vittu kun se käy! Vittu kun se käy. Kivaa tehdä tälleen. Nyt jo pikkunen. Mahtuu kaikkeen. Tittirittiririt, joka näkyy. Josta tuli mieleen jostain mulle telephone sex. Kun silleen niinku siis ensin niinku kännykän kuuluvuus. Can you hear me now? How about now? Sitten tulee niinku telephone sex. Can you feel me now? How about now? How about now? How about now? Kyllä se huki tietää. Kyllä. Telefonissa. Mut telephone sex on just silleen. No niin. Otan housuja pois. Nyt lähtee paita. Otan olohuoneesta kaukosäätin. Enkä. Älä vaan manna tuolla takana shittiä. Mitä? Ei se syty okei. Ei se ammaa naata tuolla. Ei se oikein lähde tulee. Koska visi. Täällä ei oo näin valossa mitä tää näyttää. Eikä näin violetti. Tai siis punaista. Täällä on sinistä. Näyttää vähän harmaata. Kallaa ei oo tullu, haistakaa paska, mutta joo. Ja me otan tässä kaira. Vauhtia! Ja korpittie. Ei kun varikset tie. Tahtaa. Venäläisiä variksia. Ja herkku. Aha. Hyvä. Vittu tähän tulee kun tää jäähtyy tää kamera. Tulee niinku suorituskyky, josta ei sitä on kummastelee sillä, että tulee tämmönen hieno motion blurri. Tämmönen kuin olisi aina.
Mies on... Koiran, perkele. Siitä. Onks meitä? Siinä on... Tää! Siellä on minun spotti. Mennäs kahtomaan. Siinä on spotti, siihen kairataan. Natsi juokse! Lusikka, leipä ja lumi. Hedu! Eikö käle? Noin. Shake that ass. Aha. Tädääs. That ass. Bang. No vittu. Tiputa suu. Tässä on vähän pimeää ruutua. Linnun pes. Aha. Enemy down! Eikö helvetti? Friendly down! Tukinukka. Räjähtys!